Tärkeä huomio vetovoiman laista. Kun sä ajattelet pakonomaisesti jotain asiaa, joka herättää sussa ennen kaikkea pelkoa tai jotain vastaavaa negatiivista tunnetta, ahdistusta siitä, että sinulla ei ole jotakin sun elämässä tai jollakin toisella ei ole jotakin, vaikka se kuuluisi hänelle. Sinussa ei ole silloin mitään luovaa energiaa, vaan se on pelkoa, joka vetäytyy sisäänpäin ja aiheuttaa epätasapainoa sun omassa kehossa ja mielessä. Ajattele, miltä rakastunut tai vaikka raskaana oleva ihminen näyttää ulospäin. Hän säteilee, tai vaikka lapsi. Hän on ottanut energian käyttöön ja saman voit tehdä sinä, kun sä tahdot jotakin, mitä sä tarvitset. Tarve ja tahto yhdistyy ilon, valon ja energian kautta. Ja kun siinä on mukana tieto siitä, että sinä pystyt vaikuttamaan konkreettiseen maailmaan luomalla energiaa. Tämän tapahtuman vaikutus on aivan toinen kuin ahdistuksella ajatellut asiat. Ja jälleen kerran mielikuvitus on avain